puutarhatieteen opinnot mulla on taustalla, niin kuin Reijo hyvin tietää, ja puutarha-alalla olen toiminut ensin Lepaan puutarha-oppilaitoksessa vihannesviljelylehtorina ja sitten aika pitkälti puutarhakasvien parissa, puutarhakasvien rikakasvitorjunnan parissa tein myös MTT:llä, siis Luken edeltä ja Leivissä tutkijan työtä alkuvuosina, mutta nykyisin mun työnkuvani tai työmaani on erityisesti muiden viljelykasvien, peltokasvien puolella. Mutta kuitenkin niin nämä vieraat uudet rikkakasvit, ne on uhkana kaikelle viljelylle tällä hetkellä tai yhtenä uhkana. Ja mä ajattelin tässä lähestyä nyt sitten sitä sillä, että ensin katsotaan, että miten näitä vieraslajeja ylipäätänsä luokitellaan. Ja sitten mä nostan esiin näitä kaikkein eniten viime aikoina levinneitä ja merkittävimpiä peltoviljelyn, siis ammattiviljelyn ympäristöissä haittaa aiheuttavista lajeista. Mutta tästä vieraslajien luokittelusta tämän verran, että vieraslajit.fi-sivustollahan tätä on käyty hyvin läpi, että siellä on nämä käsitteet avattu, että mikä on EU-vieraslajiluettelo ja kansallinen vieraslajiluettelo ja mitä sinne kuuluu ja säädellyt kasvintuhoojat ja muut vieraslajit ja lyhyesti voisi todeta, että näihin EU-vieraslajiluetteloihin kuuluu tällaisia lajeja kuin jättiputket, jättipalsami, kiekkura, vesirutto esimerkiksi, jotka on koko EU:ssa haitallisia ja niin kuin luonnon ympäristöissä erityisesti haittaa aiheuttavia. No sitten on kansallinen vieraslajiluettelo, jotka on myös semmoisia enempi luonnonympäristöjen ja sitten rakennettujen ympäristöjen muiden kuin peltojen ongelmia lähinnä. Siellä on esimerkiksi sitten komea lupiini ja kurtturuusut. Sitten on nämä säädellyt kasvintuhoajat, siellä taas ei ole kasveja ollenkaan, siellä on noita tauteja ja tuhoeläimiä. Mutta sitten näihin niin sanottuihin muihin vieraslajeihin, joihin kaikista vieraslajeista kuuluu noin puolet, niin niihin kuuluu sitten nämä lajit, mistä mä tänään puhun. Mutta kaikenlaista lisätietoa saa täältä vieraslajit.fi-sivustolta, että käykää siellä. No ensinnäkin sitten kun rikkakasveista puhutaan peltoviljelyssä, niin sehän on selvää, että mitä etelämässä mennään, niin sitä enemmän on niin kuin suotuisia kasvuolosuhteita tai sitä useammalle lajille on suotuisia kasvuolosuhteita ja tätä on tutkimuksissakin sitten laskettu, että minkälaisia määriä on, että tuolla eteläisessä Italiassa niitä on sitten jo noin yli kolme kertaa enemmän niitä lajeja, mitä Vaasassa esimerkiksi. Ja se tietysti johtuu siitä, että siellä on lämpöä ja kasvukautta ja erilaisia viljelykasveja eli viljelyympäristöjä ja siellä on myös syysviljoja paljon enemmän kuin meille joka on myös semmoinen kasvuympäristö, johon tietyt rikkakasvilajit erikoistuu. Kalkkipitoisia maitahan meillä Suomessa on hyvin vähän ja se rajoittaa joidenkin lajien esiintymistä meillä. Et jos katsotaan näitä olosuhteita sitten niin kuin lähinnä ilmastonmuutoksen näkökulmasta, että mikä tässä nyt on muuttumassa ja miten se vaikuttaa rikkakasveihin, niin lämpöä meille on tullut ja tulossa vielä lisää ja
sitten nämä eteläisemmät lajit meille pikkuhiljaa leviää ja pystyy talvehtimaan ja lisääntymään. Sadanta, siinähän on odotettavissa huomattavan suurta vaihtelua, mutta erityisesti talvisin voi tulla enemmän vettä ja meillä kun talvet lämpenee samalla, niin semmoisia vetisiä olosuhteita talveen. Ja se sitten taas lisää eroosion vaikutusta ja peltojen viljelykuntoa heikentää ja heikoissa viljelyolosuhteissa viljelykasvit voi huonosti, mutta rikkakasvit yleensä pärjää hyvin. Ja siitä päästään näihin ääriolosuhteisiin, että märissä olosuhteissa tai kuivissa olosuhteissa niin tulee aukkoisia kasvustoja ja rikkakasvit valtaa niitä aukkopaikkoja. Peltojen käyttö muuttuu sitä myötä, kun meillä tulee mahdolliseksi esimerkiksi syysviljojen viljely runsaammin kuin nykyisin, niin vähän tulee uusia rikkakasveja. Sitten viljelytekniikat muuttuu peltoviljelyssä, kyntämättä viljely, siis suora kylvö tai kevyt muokkaus on lisääntynyt ja se on lisännyt esimerkiksi kylänurmikan esiintymistä pelloilla. No mikä ei muutu, niin päivän pituus muutuu ja nämä maalajit ei muutu ja ne sitten taas voi edelleen rajoittaa tiettyjen rikkakasvien leviämistä meille. Mutta sitten mennään näihin yksittäisiin lajeihin ja niistä mä nyt otan tärkeimpänä, meidän mielestä tärkeimpänä tällä hetkellä ja eniten ehkä otsikoissa olleen uutisissakin lajin, niin tämä rikkakanahirssi. Se on englanniksi barnyard grass, joka kuvaa sitä aika hyvin, koska se usein esiintyy niin kuin maatiloilla ensimmäisenä niin kuin siinä pihapiirissä. Jos on erilaisia mahdollisuuksia sen leviämiseen, esimerkiksi eläinten lannan ja rehujen myötä ja sitten on semmoisia avoimia lämpimiä seinustoja esimerkiksi, missä se nopeasti taimettuu ja yleistyy. Näitä on itse asiassa 2 lajia meillä sekaisin Suomessa. Rikkakanahirssi, varsinainen rikkakanahirssi on Echinocloa cruscalli ja lännenkanahirssi on Echinocloa muricata. Lännenkanahirssi on Amerikan suunnalta kotoisin ja tämä cruscalli taas sitten on Aasian suunnalta, mutta ne on erittäin vaikea erottaa toisistaan. Käytännössä vain geneettisin menetelmin pystytään varmuudella tunnistamaan toisistaan, mutta nämä on ihan yhtä haitallisia ja ne myös risteytyy keskenään. Ja tuolla Kaakkois-Suomessa, erityisesti Lappeenrannan seudulla, meillä on ensimmäiset ja pahimmat esiintymät olleet, mutta viime vuosina kanahirssi on levinnyt nopeasti, erityisesti kevätviljoissa Etelä-Suomessa. Ja niitä todennäköisiä leviämisreittejä on pikkuhiljaa alkanut niin kuin, paljastua ja ehkä tärkein on ollut nuo ulkomaiset maisema- ja pölyttäjäsiemenseokset, aluskasviseokset, miksi kaikiksi niitä nyt sitten kutsutaankin, niin niissä niitä on tullut tai sekä tätä kanahirssiä että sitten pantaheiniä on tullut, myös jotakin muita rikkakasvilajeja. Ja muutenkin ulkomailta peräisin olevissa siemenseoksissa, esimerkiksi nurmisiemenseoksissa, joissa on tuontiperäisiä lajikkeita, tai sitten riistasiemenissä tai linnunsiemenissä,
myös tietysti sitten niin kuin erityisesti tilalta toiselle voi siirtyä sitten, jos on jollakin tilalla syötetty esimerkiksi sellaista rehua, jossa on näitä siemeniä, niin sitä sitten voi siirtyä, jos lantaa viedään toiselle tilalle, niin siinä mukana. Ulkomaisissa hevosrehuissa ainakin epäillään, ja myös ulkomaisissa erityisesti hamppukuivikkeissa on epäilty näitä olevan. Ja myös sitten luonnonlintujen, myös muuttolintujen levittämiä saastuntoja on ilmeisesti olemassa, ja sitä tutkitaan jatkossa myös esimerkiksi siellä Kaakkois-Suomessa, jossa hanhien muuttoreitit näyttäisi osuvan osittain samoille paikoille, missä on paljon myös tätä kanahirssiä. Muutkin eläimet voi levittää tätä tietysti. Sitten minulla on tässä kysymysmerkkinä tämä, että mikähän mahtaa olla tilanne, onko meillä semmoisia riviväliseoksia käytössä marjaviljelyksillä, joissa olisi ulkomaista alkuperää olevia siemeniä, että se voisi olla riski myöskin. Joku saa kommentoida tähän, jos tietää. Ei kuulu mitään, eli jatketaan. No lämpimät... Mä voisin nopeasti kommentoida sen verran, että osa noista nurmikkosiemenistä, joita käytetään riviväleissä, niin nehän on ulkolaisia alkuperältään. Aivan. Kyllä mun mielestä siinäkin jonkunnäköinen riski piilee, että sieltä voisi tulla kanahirssiä ja muita ulkomaisia rikkakasveja. No mistä syystä tämä on nyt sitten viime vuosina lisääntynyt, niin kyllä nämä lämpimät viime kesät on tätä suosineet, että 2021 oli semmoinen kuuma ja kuiva alkukesä, ja silloin tämä räjähti oikeastaan tämä tilanne Etelä-Suomessa rikkakanahirssin suhteen, ja se näkyy näissä havainnoissa myöskin, mitä on laji.fihin ilmoitettu. Tämä nyt ei kauhean hyvin kyllä kuvasta niin kuin peltojen tilannetta, koska tämä on niin kuin kaikki kasviharrastajat, jotka on niitä ympäri maan ponganneet, niin on saaneet tänne ilmoittaa, mutta kyllä tämä aika hyvin yksin käy niihin neuvojilta ja viljelijöiltä tulleisiin viesteihin, että 2021 oli paha ja sen jälkeen sitten vielä pahempi oli toi viime vuosi 2024. Lämmöstä tämä hyötyy erityisesti sen takia, että tämä yhteyttämismekanismi tässä kasvissa on tämmöinen C4 tyyppiä, joka hyötyy erityisesti sitä lämmöstä ja pystyy yhteyttämään lämpimissä olosuhteissa tehokkaammin kuin nämä meillä yleisemmät C3-kasvit. Kevätkylvöisillä kasveilla tämä esiintyy erityisesti, koska tämä taimettuu keväisin, ja meillä kevätviljat ja muut keväällä kylvetyt kasvit on otollisia olosuhteita tälle se itäminen vaatii kyllä paljon lämpöä ja se taimettuu melko myöhään, mutta se on kyllä hiukan aikaistunut siitä, mitä aiemmin luultiin, että aiemmin arveltiin, että se on vasta tuossa kesä-heinäkuun vaihteessa, mutta kyllä nykyään niin sitä nähdään jo heti kesäkuun alussa taimettuvan. Ja tämä kasvaa isoksi ja tuottaa paljon siemeniä ja siemenet säilyy kauan. Meillä on toistaiseksi marjaviljelyksiltä huonosti tietoa tämän levinneisyydestä, ja olisi aika kiva että saataisiin myös semmoisista kasvuolosuhteista tietoa, että esiintyykö tätä. Ja tässä on joitakin vinkkejä siitä, että
miten sitä voipi tunnistaa. Se on melko helppo tunnistaa muista kasveista. Nyt tämä rupesi elämään ihan omaa elämäänsä. Tässä on joku esitysmoodi nyt päällä. Niin. Ne versojen tyvet on tuommoiset litteet, usein punertavat, aluksi menee vähän niin kuin maata myöten. Lehdissä on vaalea keskisuoni, ne on melko leveät nämä lehdet. Ja lehdessä ei ole kielekettä. Se kieleke on hyvin tyypillinen useimmissa ruohovartisissa kasveissa, mutta tässä ei ole minkäänlaista kielekettä. Ja tähkä on tämmöinen hyvin oman näköisensä. Ja Ruokaviraston sivuilta esimerkiksi pystyy näitä tunnistusohjeita löytämään lisää. Siellä on semmoinen Sami Markkanen paneutunut tähän kanahirssiin ja muihin näihin uusiin rikkakasveihin hyvin ja tuottanut paljon opiskelumateriaalia, käykää siellä. Ja näistä havainnoista olisi kiva, jos vaan tätä näette, niin kuulla. Minä otan itse vastaan vaikka sähköpostilla ja sitten tuommoista Lukekaskas sovellusta voi käyttää taikka vieraslajit.fi-sivustolta pääsee myöskin tämmöiseen ilmoituslomakkeelle ilmoittamaan näistä havainnoista. Vielä hiukan tästä lajista ja sen torjunnasta, niin kuin sanottu, niin kevätviljakierrossa, joka Suomelle on tyypillinen, niin tämä hyvin viihtyy. Ja miksi tämä on päässyt monilla paikoilla erityisen pahaksi, niin syynä on se, että ne rikkakasviruiskutukset ehditään usein tehdä ennen kuin se kanahirssi taimettuu ja silloin se voi huomaamatta runsastua. Ja tosiaan nämä tilalta toiselle leviämismekanismit on sitten koneiden lannan, saastuneen siemenviljan taikka sitten rehuviljan ja sitä kautta niin kuin eläinten syönnin kautta sitten lantaan ja sitten taas villieläinten mukana. Erittäin tärkeää olisi tosiaan tunnistaa ne ensimmäiset yksilöt pellolta, kitkeä ne ja hävittää ne, kuten hukkakaura, polttaa taikka sitten jätehuollon kautta sillä tavalla, että tietää, ettei ne päädy mihinkään suotuisiin kasvuolosuhteisiin enää sen jälkeen. Glyfosaatti tehoaa tähän kyllä hyvin. Se tappaa vihreät kasvit, mutta jos se on se kasvi ehtinyt tuottaa jo kypsiä siemeniä, niin ei se glyfosaatti niitä siemeniä tapa. Hukkakaura-aineet oikeaan aikaan käytettynä ja puutarhakasveilla nämä niin sanotut valikoivat juola-aineet, tarkat, agilit, fokukset, fusilaadet ja niin edespäin, ne tehoaa melko hyvin kyllä. Mutta sitten jos pelto on oikein pahasti päässyt saastumaan, niin sitten ehkä se paras konsti on muokata muutamaan kertaan kesässä ja sitten kun näitä tulee suunnilleen tämän kokoiseksi, kun tässä kuvassa näkyviin, niin ruiskutetaan uudestaan tai niin kuin pariin kertaan kesässä, niin sitten saadaan sitä siemenpankkia vähennettyä sieltä. No sitten meillä on pantaheinät, jotka on hyvin samankaltaisia kuin tämä kanahirssi niin kuin kasvutavoiltaan. Toki ulkonäöltään vähän erilaisia, varsinkin sitten kun ne tätä tämmöistä pörröstä tähkää rupeaa työntämään. Tämähän on ketun häntä, foxtail nimeltään, ja se kyllä hyvin kuvaa tähkää. Nämäkin on näitä C4-kasveja, paljon lämpöä vaativia ja lämmöstä hyötyviä.
Ihan lyhyesti voi sanoa, että näiden leviämistavat, kasvuedellytykset ja torjuntakeinot on kuten kanahirsillä, että esimerkiksi just siellä Lappeenrannan seudulla niillä lohkoilla, millä paljon on ollut kanahirssiä, niin on usein nähty myös pantaheiniä. Tuommoinen Italian pantaheine on koristekasviksi myytävä ja mä vähän pelkään, että siinäkin voi olla jotain rikkakasvin piirteitä, että ei sitä varmaan kannata ostaa eikä kylvää. Tämäkin on helppo tunnistaa. Taas toi kieleke on hyvin tyypillinen. Tämä on ainut, tai pantaheinät on ainoita heiniä, joissa on tämmöinen karvamainen tämä kieleke. Ja sitten toi pörnitähkä. No sitten erityisesti vihannesmaitten ongelmana on viime aikoina ollut nämä mustakoisot ja kehtokoisot. Ja mustakoiso on ollut meillä pitempään. Kehtokoiso on vähän myöhäisempi tulokas, sitten samaa sukua, Solanum-sukua on tämä punakoiso, joka on meillä alkuperäisessä laji, mutta se ei esiinny oikeastaan pelloilla lainkaan, ainoastaan pellon reunoilla ja metsissä. Ja on muuten jonkun verran myös koristekasvina käytetty. Peruna, tomaatti, paprika, munakoiso, tupakka kuuluu tähän samaan koisukasvien heimoon ja senpä takia tämä on esimerkiksi herbisiideillä näistä viljelyksistä vaikea torjua. Ja vihannesmailla toi mustakoiso yleistyi linurinin kiellon jälkeen 2000-luvun alkupuolella. Se tehosi siihen hyvin ja sen jälkeen ihan selkeästi se on lisääntynyt. Mutta nyt tällä hetkellä näyttää siltä, että tuo kehtokoiso leviää nopeammin. Tai ainakin semmoista viestiä on tullut viljelijöiltä ja neuvojilta. Tosin nämä laji.fi-havainnot nyt ei sitä todenna, että mustakoiso on niin lukumäärällisesti näissä havainnoissa ollut paljon enemmän kuin kehtokoisoa. Tämä kuva on Ruotsista maissilla mustakoisoa. Siinä on melkein pelkästään rikkakasvina mustakoisoa. Se on aika karmeen näköistä ja vaikea torjua. Mutta nämä on sitten Suomesta Satakunnasta Petlan lähiseuduilta, siis Säkylän seuduilta kuvattu. Porkkanamaalla kehtokoiso on tukahduttanut porkkanan ja Hernemaalla ei oikeastaan hernettä tässä näy ja Herneessähän nämä koisot on erityisen vaarallisia. Siis pakastehernepelloilla esimerkiksi apetit, tai apetit on ainut, joka meillä pakastehernettä viljelyttää, niin he ei salli koisoja lainkaan niillä pelloilla, koska se marjat on myrkyllisiä ja ne on mahdottomia lajitella siitä hernesadosta. Porkkanamailla nämä on tosi rehevä kasvusia, kilpailee sen mitättömän porkkanan kanssa kyllä tehokkaasti ja perunatiloilla taas sitten täytyy huomioida, että ne levittää noita perunan tautoja. Paras konsti näiden torjumiseen puutarhatiloilla on se, että ottaa viljoja viljelykiertoon, että ne viljat kilpailee hyvin ja ne viljojen herbisidit tehoaa niihin koisoihin. Ja tässä toistetaan samaa, että marjatiloilla mulla ainakin on hyvin vähän tietoa näiden levinneisyydestä ja merkityksestä. Mutta teoriassa voisi kuvitella, että jos tämmöinen oikein tai sitten mustakoiso tai kehtokoiso pääsee vaikkapa herukassa kasvamaan suureksi, niin miksei se saattaisi sitten poiminnassa
joutua samalla lailla kuin herneen sadonkorjuussa niin herukkasadon joukkoon ja se on tietysti myrkyllisenä vaarallinen. Sitten mä nostin tähän vielä viimeiseksi lajiksi tämän rikkanenätin, joka meillä on puutarhaviljelyssä erityisesti ollut. Mä muistan tuossa vuosituhannen vaihteessa tästä puhuttiin tosi paljon ja se nähtiin todella suurena uhkana esimerkiksi mansikalla, koska se levisi taimistoilta taimimateriaalin mukana viljelyksille ja nyt olisikin hyvä tilaisuus teidän kertoa, että mikä se tilanne nykyään on. Onko se mahdollisesti vähentynyt se leviäminen vai miksi sitä ei ole juurikaan ainakaan mulle mitään kuulunut uutta. Te ehkä tunnette tämän lajin, mutta sehän leviää helposti tuon katkeilevan juurakon avulla ja on tosiaan niiden taimien mukana viljelyksille levinnyt. Ja tässäkin niin ne viljat marjanviljelyn välikasveina olisi suositeltavia, koska niiden herbisidejä tämä tottelee kyllä. Nyt saa kommentoida, että mikä on tilanne rikkanenätin suhteen mansikalla erityisesti nykyään. Onko se ongelma? Ei kuulu mitään. No, saa myöhemminkin keskustella tästä. No sitten mä vielä nostan esiin tämän meidän Ulrika-tutkimushankkeen, joka on tämmöinen uhkaavasti leviävät rikkakasvit. Makera, eli maa- ja metsätalousministeri rahoittaa sitä, joka on juuri alkanut, ja me johdetaan sitä, ja Nylands Svenska Lantbrukssällskapet, ruokavirasto, maanmittauslaitos ja Apetit on siinä mukana, ja just näitä mainittuja lajeja meillä on siinä tähtäimessä, ja Ruokaviraston avulla näitä leviämisreittejä, erityisesti sen siemenmateriaalin mukana selvitetään ja yritetään sitten neuvojien kautta levinneisyyttä tutkia, mutta mielellään tosiaan otetaan ihan viljelijätietoja myös vastaan ja torjuntakokeita järjestetään Lukella ja Nylands Svenska Lantbrukssällskapilla ja Apetitilla erityisesti noiden koisojen osalta. Kanahirsin tunnistusta ja kaukokartoitusta tutkitaan jopa droonikuvien avulla. Sitten sitä myötä kun saadaan kokeita pystyyn ja tuloksia tästä, niin järjestetään työpajoja ja pellonpinnartapahtumia ja webinaareja. Ja tosiaan tässä on resepti, että miten te voisitte auttaa tai kuka tahansa voi auttaa näiden uusien vieraslajikasvien leviämisen kartoittamisessa. Vieraslajit.fi-sivuilta kannattaa aloittaa ja sitten tuommoinen kuin iNaturalist yhteisö ja sovellus on tosi kätevä lajin tunnistuksessa. Niitä lajin tunnistussovelluksia on paljon muitakin kyllä. Ja sitten vieraslajit ja laji.fi-sivujen kautta ilmoitukset ja Luke Kaskas-järjestelmä on myöskin olemassa, se on siis Luke järjestelmä. Se on vähän jäykempi kuin nämä muut järjestelmät, mutta tämä nyt palvelee erityisesti viljelijöitä, on niin kuin ajateltu kohderyhmäksi oikeastaan ainoastaan viljelijöitä. Siinä oikeastaan kaikki, mitä mun piti puhua. Mä en nyt yhtään seurannut, kuinka kauan mä käytiin aikaa. Käytinkö mä liikaa vai liian vähän? Joo, kiitos Pentti. Sä käytit ihan sopivasti, koska kello on vähän yli puoli.
Joo, mielenkiintoisia asioita tässä. Itsellä näistä ei ole kovin paljon kokemuksia, mutta ainoa, missä mä oon huomannut, että tulee näitä vieraslajeja, niin kuin ostetaan noita taimia ulkomailta ja juurrutettuja pottitaimia ja niitä on sitten tunnelissa viljellyt ja näin, niin siellä tulee aina joitain yksilöitä, mutta nehän nyt ei pääse siitä leviään, kun on niissä rajoitetussa kasvualustassa, mutta tietenkin kannattaa heti ne sieltä sitten poistaa. Mutta, ja toisaalta semmoinen tunneliolosuhde just näillä lämpöä vaativilla kasveilla on varmaan otollinen olosuhde. Kyllä, joo. Mutta sitten tuo avomaapuoli, niin mulla ei ole nyt semmoista sitten käsitystä, että minkälainen se tilanne siellä sitten on. Niin kukaan ei osannut esimerkiksi tuosta Riikka Nenätistä sen nykytilanteesta sanoa, onko se teillä päin ongelma? Mä en osaa nyt siihen sanoa, mutta mun täytyy terästäytyä itsekin tuossa, että havainnoimaan tulevana kesänä sitten näitä lajeja. Mutta nyt olisi hyvä tilaisuus esittää kysymyksiä tai kommentteja Pentille, niin tulisiko sieltä linjoilta Mulla on itsellä rikkanäyttiä on, mutta mitä mä oon Etelä-Suomessa reissuja käynyt, sitä on ollut melkein joka paikassa jo. Niin. Nimenomaan mansikalla vai? Joo, ja muillakin. Joo. Se on just sen juurakon herkän niin kuin hajoamisen takia hankala ja sitten jos se muokkauksessa joutuu niin kuin sopivasti vähän syvemmälle, niin sitten se ei sinä vuonna, kun se on siellä riittävän syvällä, niin tuu pintaan, mutta sitten jos taas muokataan uudestaan, niin sitten se voi tulla vuosienkin päästä uudestaan pintaan, että niin pätkät säilyy joitakin vuosia siellä hengissä. Onko noista kuumavesikäsittelyistä, ja näitähän on tullut sitten tähän marjanviljelyyn herukallekin ja näin, niin onko siitä mitään tietoa? Mulla ei ole kyllä nyt valitettavasti siitä mitään tietoa. Kyllä varmastikin ainakin tämmöiset juurakot hyvin voi tuhoutua kuumavesikäsittelyllä, mutta siementen mä uskon olevan kyllä kestävämpiä ja vaatii pitempiaikaisen kuuman. Joo. Jep, mutta hyvä. Meillä on tulossa tuommoinen varmaan koetoimintapäivä. Nyt pellon pienarpäiviä kyselin, kun niitähän on pidetty niin kuin aina silloin tällöin, mutta ensimmäinen tapahtuma meillä on semmoinen kasvustarttipäivä 15.5., mutta sitten kesän myötä niin ollaan pidetty tuommoista koetoimintapäivää tuolla Luke-Suonenjoen toimipisteellä ja siinä, että olisi ihan hyvä niin kuin saada sitten, että en mä nyt sano, että halutaan sinne niin kuin vieraslajeja ja näitä, mutta että niin kuin nähtäville tavallaan, että niin kuin tunnistukseen, että osaa tunnistaa sitten näitä, että pitää mielessä. Joo, kyllä me nyt suunnitellaan esimerkiksi okranäyttelyyn me ollaan nyt tai yritetään näitä vieraslajeja niin kuin ihan elävinä kasveina tuoda näkyville. Joo. Hyvä. Mutta kiitoksia ja me jatketaan sitten seuraavaan esitykseen ja meillä on Eeva-Liisa Neuvonen puhumassa rivivälikasveilla edistetään marja. Semmoinen kysymys vielä, saanko kysyä, että mä voin toimittaa tämän esityksen sulle? Joo, mielellään, niin mä laitan sen tuonne meidän marjatietosivulle linkkinä. Niin... Joo, no niin. Sillä tavalla, mutta hyvä. Joo, kiva, kiitos. Joo, moi.
Niin olin tuossa sanomassa sitten seuraavasta esityksestä, niin eli rivivälikasveilla edistämään marjapellon monimuotoisuutta, niin Eeva-Liisa, ole hyvä. Kiitos. Saan vielä tuolta esityksen, niin noin. Joo. Ääni kuuluu ja esitys näkyy ilmeisesti. Mä oon Neuvosen Eeva-Liisa. Kiitos. Kasvintuotannon ja luomuasiantuntijana teen töitä ProAgria Keski-Suomessa ja käydään läpi vähän näitä rivivälikasveja ja niitä mahdollisuutta niillä monimuotoistaa marjapeltoa. Otin ihan tuohon oikealle meidän uudesta luontoviisas maatilayritys tietotuottamaa oppaasta, miten monimuotoisuutta voisi ylipäätään pellolla lisätä. Ja tuohon vasemmalle sitten katoin vähän, että minkälaisia asioita siellä marjapellolla voisi noista sitten toteuttaa. Ja siellähän on aika paljon näitä asioita, mitä pellolla voidaan toteuttaa. Siellä on osa sellaisia, jotka on pellon ulkopuolisia asioita, vaikka siellä näiden ojien ja teiden, piiriojien, valtaojien varsilla voi olla kukkivia kasvustoja, sitten voi olla peltometsäviljelyä, metsäsaarekkeita, yksittäisiä puita, kivisaarekkeita, sitten näitä suojakaistoja tai monimuotoisuuskaistoja, erilaisia monimuotoisuuspeltoja, ihan suojavyöhykkeitäkin ja sitten ihan tämä viljelykierron monipuolistaminen, erilaista sekaviljelyä, monilajisia maanpeitekasveja tai aluskasveja, kerääjäkasveja, millä nimellä haluaakaan, ja monilajisia rehunurmia. Jos ajatellaan, mitä sieltä marjapellolle voisi noukkia, niin tämä monipuolinen viljelykierto tietysti tulee siellä vaikka mansikalla, sen voi toteuttaa, mutta sitten näillä pitempään samalla paikalla olevilla marjakasveilla se tietysti on vähempää, mitä sillä saadaan monimuotoisuutta aikaan, mutta sitten ihan nämä monilajiset rivivälikasvit, eli sitä kautta tämmöinen seosviljely, niin sieltä saadaan sitä monimuotoisuutta. Ja sitten tietyllä lailla, jos ajatellaan, niin marjan viljelyssä toteutetaan tämmöistä rivi- tai kaistasekaviljelyä, jos ajatellaan sitä, että siellä on marjakasveja ja sitten siellä on esimerkiksi rivivälikasveja, nurmikasveja, niin siinähän toteutuu tämmöinen kaistasekaviljely tai rivisekaviljely. Sitten on mahdollista tietysti tehdä tämmöisiä petopenkkoja tuonne kasvuston reunoille, eli on tämmöisiä pellonpintaa korkeammalla olevia alueita, joille kylvetään sitten houkutuskasveja. Ja sitten tietysti peltometsäviljely voi olla yksi tämmöinen, millä voi monimuotoisuutta toteuttaa sinne pellolle. Istutetaan puurivistöjä. Ne ehkäisee tietysti eroosiota, tuo sinne sitä monimuotoisuutta ja sitten myös tämmöistä pienilmastoa sitten luo sinne marjaviljelyksille. Ja niin tuossa mainitsinkin on kukkivat kasvustot sitten ojien teiden varsilla. Mutta lähdetään katsomaan niitä riviväliasioita. Eli aika yleinenhän tänä päivänä on nurmi rivivälissä marjakasveilla ja minkä takia sitä nyt sitten siellä suositaan, niin se tietysti auttaa pitämään maanrakennetta hyvänä. Se sitoo maanpintaa, vähentää eroosiota. Siellä on helppo liikkua koneilla myöskin maan ollessa kosteita. Se kestää paremmin koneita. Se vähentää maapinnan kulumista, myöskin veden haihtumista.
ja vähentää rikkakasvien ja tuholaisten määrää siellä kasvustossa ja lisää sitten myöskin monimuotoisuutta olemalla tämmöinen monilajinen ja toteuttamalla tätä rivisekaviljelyä. Se toki voi tietysti kilpailla myöskin vedestä tai ravinteista. Siellä voi olla sellaisia kasveja, jotka erittää allelopaattisia aineita, eli haittaa toisten kasvien kasvua. Se voi myöskin varjostaa tai tulla myöskin rikkakasviksi, niin kuin tuossa Pentin esityksessä jo todettiin, että siellä voi olla siemenseoksissa sellaisia siemeniä, joista tulee rikkakasveja sinne pellolle. Myöskin voi toimia tautien tai tuholaisten isäntänä tai säilyttäjänä siellä pellolla. Jos ajatellaan sitä, että vaihtoehtoa, että siellä olisi vaikka kateviljely tai kate siellä riviväleissä, niin rivivälinurmi tuo sitä monimuotoisuutta sinne pellon pinnan yläpuolelle. Kate tuo sitä tietysti myös sinne alapuolelle ja niin samalla lailla kuin rivivälinurmikin. Eli siinä mielessä se katteesta askel ylöspäin monimuotoisuudessa on tämä tämmöinen rivivälinurmien käyttö siellä. Minkälaiset kasvit sinne sitten ominaisuuksiltaan sinne riviväleihin sopii? Se riippuu tietysti vähän marjakasvista. Eli onko siellä mansikkaa, onko siellä korkeampia marjakasveja, herukkaa, vadelmaa, tyrniä. Mutta yhtä kaikki, kun marjakasvustoa perustetaan, niin riviväleihinhän halutaan nopeasti itäviä, peittäviä, tiheäkasvuisia kasvustoja, että sinne saadaan nopeasti syntymään kasvipeite ja sinne ei silloin pääsisi näitä rikkakasveja tulemaan. Sinne halutaan sellaisia kasveja, jotka ei rönsyä, koska rönsyt sitten herkästi tulee rikkakasveiksi sinne riviväleihin tai riveihin, marjakasvien riveihin. Niiden pitäisi olla hidaskasvuisia, jotta siellä ei tarvitse koko aika olla ruohoa leikkaamassa. Myöskin leikkuutta kestäviä ja kulutusta kestäviä. Siellä kuljetaan koneilla ja erilaisilla laitteilla, poimitaan. Myöskin talven kestävyys on meillä täällä Suomessa tärkeä asia. Ja nykyiset kesät on osoittanut, että myöskin tämä kuivuuden kestävyys on aika tärkeä näkökulma siellä siemenseosta tai siemeniä, lajikkeita ja lajeja valittaessa. Niiden pitäisi sietää myöskin jonkun verran varjoa, varsinkin jos on siellä korkeampien marjakasvien riviväleissä ja sitten olla myöskin taudin kestäviä. Monasti siemeniä, tai sanotaan niin, että siemeniä, rehunurmilajien siemeniä käytetään riviväleissä, koska ne on hyvin helposti saatavissa. Kylvösiemeniä myyvistä kaupoista tai pakkaamoilta valmiita seoksia on saatavissa. Jos ajatellaan sitä, että siellä on nurmikasveja ja valmiita seoksiakin esimerkiksi, niin ne voi olla hyvinkin monilajisia tänä päivänä, mutta näissä rehunurmilajeissa on se ongelma, että se kasvu on hyvin voimakasta, sillä ne on tietysti jalostettu siihen rehusadon tuottamaan mahdollisimman suurta satoa ja sitten myöskin kasvamaan nopeasti uudelleen niiton jälkeen, jolloin siellä tulee tietysti tämä niitto tai leikkuu sitten vastaan. Sitä joudutaan tekemään aika ahkerasti. Ne saattaa olla myös varjostavia, koska ne kasvaa korkeutta. Niitä on jalostettu tuottamaan sitä suurta satoa.
Ja usein rönsyn muodostus on voimakasta, koska se koko pellon pinta siinä rehun tuotannossa halutaan pitää kasvipeitteisinä, ja silloin myöskin se rönsyn muodostus on se semmoinen positiivinen asia. Se peittää talvituhojen aukot ja estää rikkakasveja kasvamasta, mutta taas sitten marjojen rivin välissä rönsyn muodostuksesta on haittaa. Apiloissa nämä monet monivuotiset apilat on sillä lailla hankalia, että esimerkiksi valkoapila, se tuottaa paljon rönsyjä. Tuossa näkyy herukkataimi, joka on jäänyt aika lailla ahdinkoon tuonne valkoapilan puristuksiin. Valkoapila on myöskin hirmu hankala kitkeä ja se tahtoo tulla sinne rivivälinurmeen kylvämättäkin, että sitä ei välttämättä tarvitse sieltä siemenseoksesta suinkaan löytyä. No, puna-apilassa taas on esimerkiksi leikkauksen niiton kestävyys ei ole kovin niin kuin hyvä, ja talven kestävyys sama asia, ja kulutuksen kestävyys myöskin heikko. Sitten sillä on lisäksi yhteisiä taudin aiheuttajia, esimerkiksi mansikan kanssa, mansikan juurilaho, ja se on myöskin joskus ihan hurjan rehevä, kasvaa niin, että esimerkiksi kesän loppupuolella lämpiminä kesinä, kun se on syväjuurinen, jos on kuivaa ja muu heinäkasvusto jää sen jalkoihin sitten, kun se saa oikein lämpöä ja sieltä syvältä juuristoonsa vettä, niin saattaa olla niin, että sitten kasvu on erittäin voimakasta. Meillä on myynnissä tämmöisiä ihan marjakasveille tarkoitettuja riviväliseoksia, jotka on muita kuin noita rehunurmiseoksia. Niitä löytyy muun muassa Berneriltä ja Hankkialta ja Äskeeniemiseltä, Naturkomiltakin. Ja jos katsotaan näitä riviväliseoksia, niin näissä on sellaisia lajeja, joita esimerkiksi osittain löytyy kyllä laidunseoksista, vaikka nyt natoja ja sitten englanninraiheinää myöskin, minkä takia kuitenkaan sitä laidunseosta ei kannata sinne nurmiriviväliin valita, niin ne on myöskin selkeästi lajeja ja lajikkeita, joilla on se sadon tuotto, se pääasiallinen jalostuksen kohde ollut siellä, ja tuottavat tosiaan sitten niin kuin laidun käyttöön satoa. Mutta nämä on sitten, mitä riviväliseoksissa käytetään, niin nämä on näitä tämmöisiä nurmikkoheinäseoksia. Eli täällä on sitten erilaisia lajikkeita, esimerkiksi näistä punanadan lajikkeista. Näissä meillä käytettävissä on puistonata, jäykkänata ja englanninraiheen ne pääasialliset lajit, joita sieltä löytyy. Ja minkä takia? Niin nurmikkoheinälajeja on paljon ihan samalla lailla kuin rehunurmilajejakin, mutta täällä niin kuin nurmikkoheinälajeissa pääasialliset heinälajit on niittynurmikka, mitä käytetään nurmikkoheinäseoksissa, ja sitten punanadat. Nurmikat, niitä on monenlaisia, ja seoksista löytyy monenlaisia nurmikoita, mutta ne on sellaisia, jotka tuottaa erittäin vahvoja
rönsyjä ja runsaasti. Ne on lajeja, joita nurmikoilla käytetään peittämään näitä aukkopaikkoja. Ne on talven kestäviä, ne on kulutuksen kestäviä ja aika hitaita alkukehitykseltään. Nämä ei ole ehkä niitä parhaita sinne marjariviväleihin, koska se rönsyn muodostus on voimakasta. No sitten punanadat, niitä on erilaisia alalajeja. Tässä nyt 3 niistä, puistonata ja etelänata ja sitten tämmöinen niittypunanata tai se varsinainen punanata, mikä tunnetaan. Sitten on jäykkänata, lampaannata, ruokonata, muita natoja ja näistäkin nadoista osa leviää rönsyillä, osa muodostaa mättäitä ja näistä vihreällä näkyy nyt niitä, mitkä on noissa riviväliseoksissa, jotka on tarkoitettu marjariviväleihin, eli puistonata ja jäykkänata näistä nadoista. Englanninraiheinä on myöskin siellä näissä nurmikkoheinäseoksissa yleinen. Italian raiheina ja Westerwaldin raiheina ei niinkään, mutta Englannin raiheina on siellä mukana sen takia, koska se on nopea itämään ja peittää nopeasti sen alueen, kasvaa ensimmäisenä, lähtee nopeasti kasvuun ja on mätästävä. Sitten on tämmöisiä röllejä, mutta niitä käytetään harvakseltaan, ne on tiheäkasvuisia kyllä, mutta ne muodostaa tämmöistä kuloa. Ja jonkun verran sitten nurmikkoheinissä näkyy myöskin valkoapilaa, puna-apilaa, mutta tosiaan näissä marjakasvien riviväleihin tarkoitetuissa nurmikkoheinälajeissa niitä ei ole. Tämä puistonata on sen takia sinne valikoitunut, että se on mätästävä. Siinä on hyvin lyhyet rönsyt, taikka se on rönsytön, eli se ei karkaa sinne marjariviin. Siellä on nadoista tämän vähäisin lisäkasvu, eli se kasvaa hitaasti. Se on kyllä tiheä, voimakas kasvuinen, kun se sinne perustuu, mutta taimettuu tosiaan hitaasti, kestää talvea. Kestää tiheätä, matalaa leikkausta ja kulutuksen kesto on kohtalainen. Ja jos ajatellaan sitä monimuotoisuutta, niin siellä on myöskin syvä laaja juuristo ja kestää kuivuutta ja tuo sinne maahan sitten sitä monimuotoisuutta sitä kautta. Kestää myöskin varjostusta ja on taudinkestävä, mutta sitten tuolla pohjoisessa talvituhosieni pahkulahome sitä jonkun verran verottaa. Tuohon otin toisen, joka mainitaan noissa siemenseoksissa, ennen kaikkea tuolla Englannissa olevissa siemenseoksissa, Englannissa myynnissä olevissa etelännata. Siinä on myös kohtuullisen lyhyet rönsyt, mutta leviää kuitenkin maanalaisilla ja maanpäällisillä rönsyillä. Rönsymuodostus on hitaampaa kuin tämän varsinaisen punanadan. Se on voimakas kasvunen, hitaasti taimettuva, tiheä, kestää leikkuuta, varjostusta ja kuivuutta ja menestyy hyvin lauhassa ilmastossa, eli sopii sinne Brittein saarille. Talven kestävyys ja kulutuksen kesto kohtalainen ja taudin kestävyys hyvä. No sitten tuolla oli mainittu niissä meille sopivissa jäykkänata. Se on tämmöinen vaatimaton. Se menestyy hyvin kaikilla mailla ja sopii kevyille, kuiville, vähäravinteisille maille ja on erittäin kuivuuden kestävä. Talven kestävyys on tyydyttävä, kestää varjostusta. On matala, tekee tämmöisen ilmavan, tiheästi mätästävän kasvuston. On myöskin hidaskasvuinen, eli se sopii siinä mielessä sinne marjariviväliin, mutta perustuu hitaasti ja on kulutuksen kestävyydeltään huono, eli tarvitsee jonkun seokseen jonkun
kaverin sinne tai kavereita sinne, joka sitten kestää kulutusta paremmin. Tuossa mainintana myöskin tuo lampaannata, joka on sitten meillä luonnonvaraisena kasvava, hyvin vaatimaton, varjoa, kuivuutta sietävä, talven kestävä. Sitäkin näkyy joissakin noissa siemenseoksissa. Ja sitten oli se englannin raeheinä, joka on nopeasti itävä nurmikkoheinä, ei tee rönsyjä, se on löyhästi mätästävä, on hyvin aggressiivinen, kilpailee hyvin rikkojen kanssa, minkä takia se on siellä se ensimmäisenä pintaan tuleva ja kasvusto peittää sen rivivälin, minkä takia se siellä on. Sillä on nopea jälkikasvu, vaatii säännöllisen niiton, kestää leikkausta, mutta ei kovin matalaan. On talven kestävä jonkun verran, mutta meillä yleensä esiintyy 1 tai korkeintaan ehkä 2-vuotisena. Se on arka lumihomeelle, että semmoisilla alueilla häviää, missä lumihometta tulee. Ja kulutuksen ja varjon kestävyys on aika heikko. Ja tästä on jalostettu tämmöisiä nurmikkokäyttöön matalampia, tiheämpiä lajikkeita. Tuossa on muutama esimerkki näistä Englannin Brittein-saarten siemenseoksista. Tässä on nyt just tämä Englannin raiheinä, tämä nurmikkolajike ja puistonata. Ja sitten tuommoinen toinen, jossa on hyvin monenlaista, useampaa nataa, punanataa, punanataa, etelännataa, niittynurmikkaa, lampaanataa, etelärölliä, puistonataa. Eli se on tämmöinen monipuolisempi ja monimuotoisuutta lisäävä sitten vielä enemmän. No, mitäs muita monivuotisia siellä voisi olla siemenseoksessa? Palkokasveja ei hirveästi ole oikeastaan näitä monivuotisia enää mitä voisi sinne ajatella, mutta mulle tuli nyt mieleen tuossa tuommoinen keltamaite, kun kattelin vähän minkälaisia tutkimuksia tai hankkeita on ollut maailmalla. Se on monivuotinen, talvehtii meillä, ei ole kovin vaativa kasvupaikan suhteen, viihtyy myöskin kuivassa, mutta on erittäin hidas itämään ja hidas lähtemään kasvuun. Se on meillä lähinnä laidunkasvi ja tosiaan pyrkii kasvamaan korkeutta, mutta koska se on laidunkasvi, niin se sietää sitä alasniittoa jonkun verran. Ei siedä kovin paljon varjostusta, että siinä mielessäkin voisi sopia tämmöiseen matalana pidettävään seokseen. Houkuttelee pölyttäjiä, jos pääsee kukkimaan, ja sitten se on typen sitojakasvi. Tuosta etsiskelin sitten vähän, että mitäs muuta voisi olla siellä marjojen rivivälissä. No, viimeksi kun pidin tätä esitystä, niin siellä viljelijä kertoi, että hän käyttää aina suojaviljana ohraa. Ja sitä kautta sitten tulee sitä viljaa myöskin sinne riviväleihin. Yhtä lailla siellä tietysti voi olla muitakin viljoja suojaviljana. Sitten voi olla hunajakukkaa, esimerkiksi ensimmäisenä vuonna suojakasvina. Se tuo sinne sitä pölyttäjille ravintoa. Sitten voi olla tattaria, sama asia, tuo sinne pölyttäjille ravintoa. Ja tuossa on Tolvasen Tero, joka on marjanviljelijä tuolla Pohjois-Karjalassa. Teron kuva tuolta uudistavan viljelyn oppaan sivuilta. Eli siellä löytyy herukan rivivälistä ensimmäisenä vuonna hunajakukkaa ja persian apiloa.
No sitten törmäsin tämmöiseen Raspberry-projektiin, joka on luomumarjan viljelyn projekti. Siellä on useampia maita, missä tätä projektia viedään eteenpäin. Tanskassa, Saksassa, Puolassa, Romaniassa, Marokossa oli kokeita ja siellä oli tavoitteena vähentää tuholaisia erilaisilla kumppanuuskasveilla, parantaa maan rakennetta tuomalla sinne erilaisia kasveja ja lisätä sitten myöskin monimuotoisuutta. Ja nämä oli mansikka ja vadelma, joiden viljelyssä sitä kokeiltiin. Siellä oli vähän erilaisia kokeita eri maissa, mutta sitten siellä oli tämmöisiä kukkivia kaistoja, houkutuskasveja, maanpeitekasveja, joita siellä kokeiltiin. Ja tuossa näkyy niitä minkälaisia kasveja esimerkiksi kukkivina kaistoina siellä oli kokeiltu. Ja nämä oli pääasiassa tämmöisillä hyvin isokokoisilla tunneleilla, jonne mahtui sitten näitä rivivälejä, oikeastaan niin kuin rivien väleihin tämmöisiä kukkivia kaistoja, taikka sitten näiden tunneleiden kohti niin kuin rakenteiden alle näihin tukipilareiden kohtiin. Ja sitten siellä oli myöskin tämmöisiä houkutuskasveja, trap plants, ja sitten kokeiltu myöskin siellä tämmöisiä rivivälikasveja. Mä laitan teille nämä materiaalit, niin pääsette katsomaan näitä. Tuossa esimerkiksi mansikan rivivälissä kasvaa houkutuskaistalla taitaa olla minttua tuossa ja sitten täällä oli tämmöisiä samettikukka seoskasvustoja, joita sieltä löytyi. Ja sitten siellä oli urkkuyrttiä siellä tunneleiden näiden tukipylväiden yhteyteen kylvetty. Ja sitten vielä oli näitä apiloita tämmöisenä rivivälikasveina sitten myöskin. Noita pääsette katsomaan. Sitten Ruotsista löytyi tuommoinen Ökaden biologiska mångfalden med blommor i odlingen, josta tuossa nyt yksi kuva. Jordbruksverketin opas löytyy tuolta. Siellä oli pääasiassa vihannesviljelyyn näitä tämmöisiä kukkivia kaistoja, mutta siellä oli myöskin marjakasveja kokeilussa viljelijöillä ollut mukana. Ja heillä oli tämmöisiä kukkakaistoja alueilla, joita ei varsinaisesti käytetä viljelyyn, esimerkiksi päisteisiin tai kastelukäytäviin, niin sinne oli kylvetty sitten näitä monimuotoisuutta tuomaan näitä kaistoja. Tämmöisiä löytyi tuolta maailmalta myöskin, millä voisi monimuotoisuutta siellä marjatarhan riviväleissä tai laidoilla tai kaistoilla sitten lisätä. Olisiko teillä kysymyksiä tai kommentteja? Kiitoksia esityksestä. Oletko sä tavannut näitä rikkakasvilajeja, mistä Pentti puhui, niin näillä marjatiloilla? Niin... Olen itse asiassa mä olin Etelä-Savon puolella hetken aikaa ja siellä löytyi joiltakin tiloilta. Heillä oli marjoja, heillä oli vihanneksia, heillä oli sitten myöskin ihan siemenviljelystä ja sillä lailla törmäsin siihen ihan kun olin siemenviljelystarkastuksessa
tarkastusta tekemässä, niin siellä heidän marjavihannes niin kuin viljelysten laidoilla näkyy tätä näin rikakanan hirssiä. Joo. Et näissä kun haetaan näitä tämmöisiä kumppanuuskasveja tai kukkiviakaistoja tai näitä, niin kannattaa aina sitten niin kuin olla tietysti erittäin niin kuin hereillä niissä siemenseoksissa saattaa olla yllätyksiä ja osa näistä kasveistakin saattaa lähteä leviämään siellä kasvustoissa. No niin, tuleeko kysymyksiä, kommentteja? Tai kokemuksia. Kokemuksia. Ei olla pyydettyjä puheenvuoroja. Joten kiitetään sinua ja me laitetaan tosiaan nämä esitykset sinne Marjatietosivuun ohjelmaan linkkinä. Kiitos. Hyvä, kiitos. Ja sitten me mennään eteenpäin ja meillä on seuraavaksi sitten Pauliina Palonen, joka on sitten Helsingin yliopistosta ja puutarhakarpalon viljely tunneleissa on teidän hankkeen aiheena. Joo. Mitäs mä saan jaettua tämän? Joo, se näkyy, niin laitatko sä siihen esitystilaan siitä? Niin Siinä päällä on meidän kuvat, mä en pääse siihen käsiksi. Okei. Mitäs mä nyt teen? No nyt varmaan toimii. Joo, kyllä. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Pauliina Palonen ja on tutkijana ja opettajana täällä Helsingin yliopistossa Viikin kampuksella. Ja tutkin ja opetan muun muassa marjakasvien tuotantoa. Ja tänään kerron tällaisesta uudesta, tai me on tutkittu pidempään jo tätä karpalon viljelyä Suomen olosuhteissa, mutta nyt erityisesti tästä uudesta hankkeesta, jonka nimi on Karpaloinnovaatio, suomalaisen puutarhakarpalon tuotantokasvutunnelissa. Ja tämä on tämmöinen eurooppalaisen innovaatiokumppanuuden hanke, eli osittain Euroopan unionin rahoittama. Alkoi nyt tämän vuoden alussa ja kestää 3 vuotta. Ja tavoitteena meillä on tuoda uusi viljelykasvi, puutarhakarpalo Suomeen ammattimaiseen marjatuotantoon ja kehittää sille Suomen oloissa toimiva viljelytekniikka. Ja tässä hankkeessa on innovaatioryhmä, joka tekee työtä tämän tavoitteen hyväksi ja kehittää tämän viljelymenetelmän hyödyntäen uusimpia marjatuotannon teknologioita, kasvutunneleita, tabletop-menetelmää ja rajoitettua kasvualustaa ja tippukastelua. Ja innovaatioryhmään kuuluu 5 alkutuotantoyritystä eli 4 viljelijää, jotka näette tässä: Isohiden kartano, Peltosirkun marjatila, Tyrnikka ja Yrjölän marjatila ja sitten 1 taimitarha eli Peuraniemen taimitarha. Ja nämä viljelijät sitten tiloillaan, tarkoitus on, että he testaa tätä meidän alustavasti kehittämää viljelymenetelmää ja sitten heidän kanssaan edelleen niin kehitetään sitä, saadaan heiltä palautetta, miten se toimii siellä niin kuin oikeassa viljelyssä. Ja sitten Peuraniemen taimitarha luonnollisesti keskittyy näiden taimien lisäämiseen. Eli nämä on nämä alkutuotantoyritykset, jotka on tässä innovaatioryhmässä, ja asiantuntijaorganisaatioita on Helsingin yliopisto, eli minä täältä, ja sitten Proagria Etelä-Suomi ja Marja Kallela on siellä tämän hankkeen vastaava henkilö. Vähän historiaa tästä karpalon viljelystä. Meillähän kasvaa tämä luonnonvarainen karpalo, iso karpalo nimeltään Vaccinium oxycoccus, joka kuva on tässä vasemmalla ylhäällä.
Ja sitten lisäksi luonnossa on pikkukarpalo, Vaccinium microcarpum, joita jonkun verran luonnosta kerätään ja tulee myyntiin ja tulee naapurimaastakin myyntiin. Mutta sitten tämä Vaccinium macrocarpon, jonka suomalainen nimi on Amerikan karpalo, se on tämmöinen huomattavasti tämmöinen niin kuin rotevampi, isokokoisempi kasvi, ja se on se, jota viljellään Pohjois-Amerikassa, USAssa ja Kanadassa pääasiassa. Tässä näkyy näitä karpalon viljelyalueita, eli täällä Kanadassa British Columbia, USAssa Oregon ja sitten tosi paljon on täällä niin kuin itärannikolla Massachusetts ja Kanadan puolella Newfoundland, Quebec ja sitten New Jersey USAssa. Ja jos katsotaan nyt, että miten me niin kuin suhteessa ollaan näihin alueisiin, täällä näkyy kartalla Suomi, niin mehän ollaan niin kuin tosi pohjoisessa, täällä 60 leveyspiirin pohjoispuolella, kun nämä pääasialliset tuotantoalueet on täällä 40 ja 50 leveyspiirin välillä. Ja nämä lajikkeita, mitä siellä viljellään, on tosi paljon erilaisia. Ne ei ole kauhean pitkälle jalostettuja, että osa on ihan luonnonkantoja, jotka on otettu viljelyyn. Osa on 1 tai 2 risteytyksen päässä niistä luonnonkannoista. Mutta niin kuin näette, niin eri värisiä, eri kokoisia marjoja ja isoja. Tältä ne pellot näyttää siellä USAssa. Tämä pelto on tuolta Michiganista. Ja ne on aina tämmöisiä niin kuin tosi isoja, tasaisia alueita, hyvinkin suuria siis, ja siellä kiertää tätä peltoa, koska sinne pumpataan vesi sitten sadonkorjuun ajaksi, ja samaten sinne pellolle pumpataan vesi yleensä talven ajaksi suojaamaan niitä kasveja talven aikana. Tässä näkyy myös tämä kastelulaitteisto, mikä pitää olla. Ja täältä näyttää se sadonkorjuu, eli kun sinne on laskettu vesi sinne pellolle, niin sen jälkeen koneellisesti irrotetaan nämä marjat näistä kasveista. Ja koska näiden marjojen sisällä on sellaiset pienet ilmakolot, niin ne kelluu tässä veden pinnalla. Ja sitten tuollaisilla puomeilla vaan kootaan kasaan ja lastataan sitten siitä rekkoihin ja ajetaan mehutehtaalle. Suurin osa menee mehuksi. Amerikkalaiset tykkää juoda karpalomehua erilaisiin hilloihin, kastikkeisiin. Ja sitten tosi paljon nykyään myös kuivattua karpaloa käytetään tämmöisissä erilaisissa välipalatuotteissa. Lähimpänä meitä niin karpaloa viljellään Latviassa ja tämmöisillä entisillä turpeen nostoalueilla. He on alun perin taimimateriaali on tullut USAsta, nyt ne lisää sitten itse omille pelloille, käyttää näitä omia kasveja siihen lisäämiseen. Karpalo on erittäin helppo lisätä, se kasvattaa sellaiset pitkät rönsyt. Ne rönsyt voi pätkiä ja pistää turpeeseen ja ne juurtuu tosi helposti ja lähtee nopeasti kasvamaan. USAssa ne perustaa uusia peltoja niin, että se maa muokataan, valmistetaan. Sitten vanhalta pellolta kerätään sitä rönsymateriaalia, se heitellään sinne maan pinnalle ja sitten ajellaan traktorilla siitä päältä niin, että ne vähän painuu sinne maan sisään ja sitten juurtuu ja lähtee kasvamaan. Mun ne pellot voi olla todella vanhoja, että ne on monta kymmentä vuotta vanhoja, 50 vuotta jopa. Nämä lajikkeet, mitä Latviassa viljellään, niin on tässä Stevenson Pohjois-Amerikassa eniten viljelty lajike. Ja sitten lisäksi on näitä muita Pilgrim, Lemunion ja Bergman. Ja Latviassa ne markkinoi nämä marjat tuoremarjana paikallisille markkinoille ja tuoremarjana myös muualle Eurooppaan. Ja siellä ei käytetä märkäkorjuuta, vaan tämmöistä niin kutsuttua kuivakorjuuta, josta tässä näkyy tämä kone, millä ne tavallaan ne vaan riivitään ne marjat sieltä maasta tai noista kasveista irti ja lastataan tänne korjuukoneen kyytiin. Ne tekee myös paljon tämmöisiä omia jatkojalosteita niistä, mistä näkyy tässä jotain mehua ja
tämmöisiä snäkkejä ja sosetta tai hilloa. No, Suomessakin on yritetty tätä karpalon viljelyä muutamaan otteeseen, mutta ne yritykset on päättynyt aina onnettomasti. Sato ei ole kerinnyt kypsyä ja sitten, koska meidän kasvukausi on niin lyhyt, ne kasvit ei myöskään kerinnyt tuleentua talven varalle, joten ne sitten kuoli vähitellen. Ne viljelijät ei saanut marjoja ja lopulta ne menetti ne kasvitkin. Mutta mitä nyt on tapahtunut viime vuosina, niin tämä johtui siis nimenomaan siitä, että meidän kasvukausi on liian lyhyt ja liian kylmä. Lämpösummaa ei kerry tarpeeksi. Tuo viljelyalueelle tyypillisesti lämpösummakertymä on noin 1800–2500 astevuorokautta. Kaikkein pohjoisimmilla viljelyalueilla Newfoundlandissa, Kanadassa noin 1400 astevuorokautta. Mutta meillähän on nyt myös kasvukaudet on tullut lämpimämmiksi, pidemmiksi. Lämpösummakertymä on suurentunut viimeisten muutaman 10 vuoden aikana. Ja sitten suurempana syynä, miksi me alettiin tutkia tätä karpalotuotantoa Suomessa, oli se, että niin kuin kasvutunneliviljely on yleistynyt ja kaikki siihen liittyvä tekniikka ja teknologia on niin kuin tullut kaikkien saataville ja sitä osataan tehdä hyvin. Niinpä me päätettiin sitten alkaa tutkia tai kokeilla uudestaan, että pystyisikö Suomessa tuottaa tämmöistä Amerikan karpaloa. Ja me alun perin saatiin USAsta, Oregonista, geenipankista näiden 7 lajikkeen rönsymateriaalia. Me valittiin nämä sen mukaan, että sadon ajoittuminen on vähän erilainen, sitten näissä on vähän erilainen marjan laatu. Ja ne tuli meille tänne Viikkiin yliopistolle näitä pitkiä rönsyjä, oli vaan kierretty kiepille ja pantu muovipusseihin ja ne tuli tänne kirjekuoressa. Me pätkittiin ne rönsyt, juurrutettiin ne turpeessa ja laitettiin ne tänne kasvutunneliin kasvamaan tämmöisiin amppeleihin. Tämä oli siihen aikaan vielä vadelmatunneli, mutta nyt karpalot on kyllä vallannut koko tunneli ja vadelmat ovat saaneet väistyä. No, vuoden päästä ne kasvit näytti tältä. Niillä oli tippukastelu täällä suoraan tänne amppeliruukkuun. Ja silloin jo ensimmäiset kasvit alkoi kukkia, eli vuoden päästä tästä pistokaslisäämisestä. Tässä on lajike Pilgrim. Ja tämä kasvin rakenne on sellainen, että se kasvattaa näitä tosi pitkiä rönsyjä, jotka lähtee täältä. Ne voi kasvaa yli metrin yhden kasvukauden aikana. Ja sitten se tekee tämmöisiä niin kutsuttuja pystyversoja, jotka on noin 20 senttiä pitkiä tämmöisiä pystyversoja. Ja tänne pystyverson kärkisilmuun erilaistuu kukka-aiheet syksyllä ja sitten keväällä, kun se silmu puhkee, niin sieltä tulee nämä kukat. Tässä näkyy nyt, nämä on vielä nupulla. Ja sitten se pystyverso jatkaa vegetatiivista kasvuaan siitä niiden kuhkien yläpuolelta. No, pari vuotta myöhemmin ne kasvit näytti jo tältä. Näette tämän valtavan rönsyn kasvun täällä ja Pilgrim-lajikkeen hyvän sadon tuoton. No, näiden kasvien satoa mitattiin monena vuonna ja tässä on nyt vuodesta 2017, eli 2 vuotta sen jälkeen, kun pistokkaat oli pistetty maahan, tai ei maahan, vaan kasvualustaan. Niin meillä on siis tämä Stevens, tämä keltainen tolppa, niin se on se Pohjois-Amerikan yleisimmin viljelty lajike, koska sen ehkä eniten siitä syystä, että sen niin kuin prosessointiominaisuudet on aika hyvät tai todella hyvät. Meillä Pilgrim on alusta asti ollut kaikkein satoisin lajike ja se alkoi tuottaa satoa 2 vuotta aikaisemmin kuin nämä 4 muuta lajiketta, jotka tässä on kuvattuna. Ja marjakoko on, siinä ei nyt ihan hirveästi eroja. Toi Howes on vähän pienimarjaisempi kuin nämä muut, mutta Pilgrim, Stevens ja Early Black niin aika samaa luokkaa. Ja meillä ei ollut paljon mitään tauteja eikä tuholaisia ole havaittu näillä
kasveilla. Pohjois-Amerikassa ne käyttää viljelmillä paljon fungisiidejä eri kasvitautien torjuntaan, käyttää tuhoeläinten torjunta-aineita ja myös rikkakasvien torjunta-aineita siellä. Ja meillä on ollut kasvualustana metsätaimiturve ja sitten siihen sekoitettuna tuommoinen hitaasti liukeneva lannoite, osmokote ja sitten tippukastelun kautta annettu pelkkää vettä. Ja näillä on erittäin hyvä varastosäilyvyys näillä marjoilla, mikä tekee siitä mielenkiintoisen. Tässä kuvassa on nämä käyrät kuvaa sitä, että kuinka suuri osuus marjoista pilaantui, niin että jouduttiin heittämään pois. Tämän varastoinnin aikana, joka on tässä 30 viikkoa, eli yli puoli vuotta, ja tämä on +2 asteessa, eli ei pakkasessa, vaan niin kuin jääkaappilämpötilassa. Ja vuodet on tietysti vähän erilaisia, mutta periaatteessa täällä niin kuin yli puolen vuoden varastoinnin jälkeen hyvin pieni osuus marjoista oli pilaantunut niin, että ne jouduttiin poistamaan sieltä. Tässä on tämä viljelymenetelmä, mitä me täällä Helsingin yliopistolla meidän koetunnelissa on käytetty. Eli kasvit, niin kuin tässä vasemmalla, tämä on nyt se Pilgrim-lajike, niin kasvaa tuommoisessa niin kutsutussa mansikkalaatikossa, joka on pantu tuollaiseen kouruun. Ja siellä on metsätaimiturve ja osmokote 5-6 kuukauden liukenemisajalla ja sitten tippukastelun kautta tulee vettä. No, tässä on näitä ohjeita vielä sanottu, tai miten me on tätä nyt onnistuneesti viljelty. Ne tosi nopeasti kasvattaa sen purkin tai ruukun täyteen juurimateriaalia, joten ne on uudelleen ruukutettava. Me on tehty se 2 vuoden välein aina isompaan ruukkuun, kunnes tuli raja vastaan, että ne oli niin isoja ja painavia ne ruukut, että niitä ei voinut enää liikutella. Ja sitten välivuosina siihen kasvualustan pintaan kannattaa lisätä turvetta, koska ne juuret mielellään hakeutuu siihen pintaan, ne hyötyy siitä lisätystä turpeesta. Pohjois-Amerikan viljelmillä ne lisää sinne pelloille vuosittain hiekkaa. Sen kasvun se levitetään yleensä niin kuin talvella ja se tavallaan niin kuin sitten joka vuosi lisätään vähän sitä kasvualustaa sinne peltoon. No, miten näitä pitäisi leikata, niin sitä me ei varsinaisesti vielä tiedetä. Että peltoviljelyssä sitä tavallaan sille harataan sitä kasvustoa koneellisesti, harvennetaan, mutta jollain lailla on pakko leikata, koska tuo rönsyjen kasvu on niin voimakasta. Minulla on yksi väitöskirjatutkija, joka tutkii nimenomaan sitä, että mihin aikaan se leikkaus kannattaisi tehdä ja kuinka paljon kannattaa leikata, jotta sadontuotto pysyisi hyvänä ja myös marjan laatu pysyisi hyvänä. Sitten minulla on toinen väitöskirjatutkija, joka tutkii nimenomaan näitä eri kasvualustoja ja lannoitusta. Me on onnistuneesti käytetty sitä metsätaimiturvetta, mutta nyt tutkitaan myös, olisiko mahdollista rahkasammal-alustaa käyttää turpeen sijasta. Sitten on tutkittu biohiilen vaikutusta siihen ravinnetarpeeseen, että voidaanko, jos lisätään biohiiltä kasvualustaan, niin sitten vähentää sitä annettua lannoitetta. Ja sitten mikä on tosi tärkeää, että miten nämä käsittelyt vaikuttaa talvehtimiseen. Mä tuun siihen hetken päästä. Tässä on nyt ihan viime syksyltä tuloksia. Lannoitustaso on tässä 100% tarkoittaa sitä, mikä me on niin kuin havaittu hyväksi meidän monen vuoden aikana. Eli se on 1,5 grammaa osmokotea per litra kasvualustaa ja sitten on annettu siitä joko 40%, 70% tai sitten vähän enemmän kuin se. Ja me nähtiin, että sato edelleen kyllä lisääntyi näillä, jos sitä lannoitetta annettiin enemmän. Mutta meillä on nyt kesken vielä ne varastointikokeet, jotta me nähdään, että miten se sitten vaikutti marjan laatuun, että heikensikö tämä isompi lannoitustaso jo sitten marjan laatua.
Sammaleen ja turpeen välillä kasvualustana ei ole suurtakaan eroa. Biohiilellä ei nähty ehkä kovin isoa vaikutusta. Päinvastoin täällä 100% lannoitustasolla jostain syystä turvealustassa se biohiililisä on vähentänyt satoa. Tälle me ei vielä tiedetä selitystä, mutta ehkä me keksitään se vielä. Marjakokoon ei ollut suurtakaan vaikutusta lannoituksella, paitsi tuolla alimmalla lannoitustasolla ne jäi vähän pienemmiksi. No, talven kestävyys on se yksi tärkeä huomioitava asia täällä. Ehkä kaikkein kriittisin vaihe on keväällä, koska tämä on ikivihreä kasvi. Ja sitten jos tulee äkkiä lämmintä, tulee äkkiä tosi paljon auringonvaloa, niin se kärsii herkästi pakkaskuivumisesta tai tämmöistä kevätahavasta. Ja sen takia siellä Pohjois-Amerikassa ne käyttää tätä tulvittamista siellä pellolla. Se jäätyy tavallaan se vesi talveksi siihen pellon pintaan. Tai sitten sellaisella alueella, jos tiedetään, että varmasti tulee lumipeite, niin silloin ne ei tulvita niitä peltoja. Näitä on tutkittu paljon ja nämä lajikkeiden välillä on eroja pakkasen kestävyydessä. Että kestävimmät kestää jopa -30 astetta pakkasta, nimenomaan nämä pystyversojen kärkisilmut, joissa ne kukka-aiheet talvehtii. Ja tässä on näitä Pilgrim ja Stevens noin 25-30 astetta pakkasta. Mutta se kriittinen, no tässä näkyy näitä talvehtivia kasveja, ne muuttuu ihan punaiseksi ne lehdet talvella ja sitten keväällä kun tulee lämmintä taas, niin sitten takaisin vihertyy. Tässä on kuva meidän semmoista pakastuskaapista, ohjelmoitavasta pakastuskaapista, jossa me tehdään näitä kontrolloituja pakkastestejä. Täällä pystytään ohjelmoimaan niin, että lämpötila laskee tietyllä nopeudella tiettyyn pakkasmäärään. Ja sitten me laitetaan kasvit sinne ja katsotaan, että miten ne on selviytynyt näistä pakkaslämpötiloista. Ja nyt tietysti kun viljellään rajoitetussa kasvualustassa, niin se juuriston kestävyys on se kriittinen juttu, koska kun ne talvehtii purkeissa, niin juuristo on alttiina samalle lämpötilalle kuin mitä on ilman lämpötila, eikä niin kuin maassa, koska maassa on aina se lämpövarasto, joka suojaa juuria. Ja näistä kontrolloiduista pakkastesteistä me on huomattu, että kun nämä purkit, missä oli niitä taimia, niin pakastettiin -10 asteeseen, niin sen jälkeen ne vielä kasvoi ihan hienosti sen jälkeen. Mutta -20 astetta oli liikaa, eli sen jälkeen se kasvu oli niin kuin huomattavasti heikentynyt, se juuristo oli suurimmaksi osaksi vaurioitunut. Ja tässä oikealla ylhäällä on tämmöisestä kokeesta, missä nämä taimet, tässä on nyt eri kasvualustoilla, ne taimet talvehti joko unprotected eli ihan tuolla ulkona niin, että niiden päällä satoi lumi. Ja sitten unprotected in sand oli niin, että ne ruukut oli kaivettu tämmöiseen hiekkapetiin, mutta niidenkin päälle tuli lumi. Ja sitten oli tämmöisessä verkkohuoneessa, jossa ne oli niin kuin ilman lämpötilassa, sama lämpötila mikä ulkona oli. Mutta koska siinä oli katto päällä, semmoinen läpinäkyvä katto, niin niiden päällä ei tullut lunta ollenkaan. Ja sitten mitattiin, että miten se kasvu käynnistyi keväällä. Ja tästä nyt tosi selkeästi näkee sen, että ilman sitä lumipeitettä niin ne kärsi kyllä huomattavia vaurioita se juuristo. Eli jos ei ole lunta, tai ei ole jotain hyvää varastoa, mihin ne voi roudata talveksi, niin jonkinlainen talvisuojaus pitää kehittää ja sekin on meillä nyt niin kuin agendalla. No mitä nyt tapahtuu, niin tilakokeet, 2 näistä tiloista on ottanut jo näitä karpaloita viljelyyn ja sieltä viime kesältä jo saatu ensimmäisiä satotuloksia ja lisää tiloja sitten tulee mukaan viljelyyn tämän kesän aikana, ottaa taimet sinne tunneleihin. Ja yhdellä tilalla on tarkoitus laittaa ne niin, että ne ei ole tämmöisessä tabletop-systeemissä, vaan että ne on niin kuin maapohjassa, tunnelissa, mutta että siellä on niin kuin penkit ja mypeksillä katetut tämmöiset kourupenkit, jossa on sitten
metsätaimiturvetta kasvualustana, mutta se vastaa tavallaan tämmöistä niin kuin maapohjaviljelyä, mutta tunnelissa. Sitten meillä on tarkoitus järjestää ensi syksynä pellon pienarpäivä täällä Viikissä lokakuun alussa. Kasvualustakoe tehdään tänä kesänä. Meillä on sitten edelleen tätä tutkitaan sammalta ja sitten Kekkilän uusia kasvualustoja, joissa on sammalta ja puukuitua ja muita tämmöisiä aineita. Tavoitteena niin kuin vähentää sitä turpeen käyttöä. No ensi talvena tehdään vielä tämmöinen talvisuojauskoe, missä mietitään erilaisia menetelmiä, millä ne taimet saataisiin suojattua talvella. Ja sitten kun saadaan tuolta tiloilta niin kuin enemmän tietoa näistä tuotantokustannuksista ja sitten myös satomääristä ja tuotoista, niin voidaan tehdä kannattavuuslaskelmia tämän viljelystä. Se, mikä pitää vielä pohtia, niin on sadonkorjuu. Miten se tehtäisiin niin kuin taloudellisesti. Nämä on hyvin helppoja korjata, ne lähtee riipimällä irti noista versoista, mutta olisiko siihen jotain tämmöistä koneellista ratkaisua olemassa, sitä ei tiedetä vielä. Sitten voisi kehittää uusia kotimaisia karpalotuotteita näistä marjoista ja sitten myös miettiä niiden markkinointi, että erotutaan sitten. Tietenkin pitää erottua tästä meille tuontimarjana tulevasta amerikkalaista karpalosta. Mä oon nyt annettu tälle nimeksi puutarhakarpalo sen takia, että se erottuu nimenomaan siitä Amerikan karpalosta ja tavallaan perusteena se, että kun sitä tuotetaan tunnelissa, niin se on nyt sitten tämmöinen vähän niin kuin puutarhamansikka on puutarhamansikka. No, tämän hankkeen tuloksena on sitten tämä toimiva viljelytekniikka, joka mahdollistaa karpalon viljelyn Suomessa ja tämän marjan tuomisen markkinoille kaupallisesti kannattavasti. Ja kohderyhmä tässä on tietysti ammattimaiset marjanviljelijät, mutta loppuviimeksi myös suomalaiset kuluttajat hyötyy, kun markkinoille saadaan enemmän ja kestävästi kotimaassa tuotettuja terveellisiä marjoja ja marjatuotteita. Tässä on vielä mun tutkimusryhmä, väitöskirjatutkijat, maisteritutkijat tai maisteritutkielman tekijät, jotka on tehnyt töitä ja sitten meidän teknistä henkilökuntaa ja sitten mitä rahoitusta ollaan saatu eri lähteistä tämän työn tekemiseen. Kiitos. Onko kysyttävää? Joo, kiitos Pauliina esityksestä. Oli kyllä mielenkiintoinen. Onko jatkojalostajat miten osoittaneet kiinnostustani? No enää varmaan jatkojalostajat ei vielä varmaan oikein tiedä tästä. On keskitytty niin kuin saamaan sitä marjaa aikaiseksi tuotettua, mutta se on varmaankin niin kuin seuraava askel. Kyllä. Joo, mutta kiitoksia esityksestä ja jäädään sitten odottelemaan vielä lisää tuloksia. No niin, kiitos. Kiitos. Mennään eteenpäin. Meillä ollaan vähän nyt tästä aikataulusta jäljessä, mutta meillä on nyt sitten vielä tietysti, kun marjakausi käynnistyy, niin sitten tämä marjaviljelijöiden rahahuolto ja sitten nämä käteisnostot, niin, jotka on ainakin aikaisempina kesinä puhuttaneet, niin sitten Pohjois-Savon osuuspankista Heidi Paavilainen, niin hypätään vähän toisenlaiseen aiheeseen. Ole hyvä. Kiitos paljon ja kiva, että pääsin tänne tosiaan puhumaan. Mielenkiintoisia aiheita teillä ollut. Ja katsotaan, saanko minä täältä materiaalin, näkyykö teille nyt millä tavalla tämä minun materiaali? Joo, kyllä näkyy. Näkyykö niin kuin esitysmuodossa vai? Ei näy esitysmuodossa, mutta... No silloin mennään vielä, näkyisikö nyt paremmin? Nyt näkyy, joo. No niin, hyvä juttu. Joo, tosiaan tarkoitus käydä vähän sitten läpi noita meidän rahahuollon asioita. Ja tosiaan nyt sitten
Kausityöläisen palkanmaksu sitten teitä monia koskettaa seuraavanakin kesänä ja jonkin verran on sitten meilläkin täällä Pohjois-Savon osuuspankissa tullut muutoksia niin kuin viime kesäänkin nähden. Ja tietysti osa on varmasti teille tuttua asiaa, mutta käydään kuitenkin läpi. Eli jos teillä nyt sitten sellaisia kausityöntekijöitä ensi kesänä olisi, jotka tarvitsisi niin kuin suomalaisen pankin tiliin, niin he voivat lähettää meille sitten tämmöisen asiakkuushakemuksen ihan tuolta op.fi-sivuston kautta. Eli siellä löytyy ihan tämmöinen muutitko Suomen ja haluat asiakkaaksemme, niin sitä kautta pääsee sitten nopeiten niin kuin avaamaan itselleen sitä asiakkuutta suomalaiseen pankkiin, mutta pääsääntöisesti niin lyhyen aikaa maassa töitä tekeville henkilöille riittää ihan oman kotimaansa pankin tarjoamat palvelut arjessa toimimiseen. Eli useinhan näillä kausityöntekijöillä on sitten käytössään ihan kotimaansa pankkipalvelut ja maksukortti, joita pystyy sitten käyttämään ihan Suomessakin oleskellessa. Ja tosiaan Suomessa ollaan sillä tavalla hyvässä asemassa, että meillähän se pankkikorttimaksu kyllä onnistuu useimmissa paikoissa. No sitten oikeastaan, jos mennään tähän asiaan, mikä enemmän teitä koskettaa, niin on tämä palkanmaksu. Eli se palkanmaksu toki kannattaa tehdä työntekijän kotimaassa olevalle tilille tilisiirrolla. Totta kai tunnistetaan se, että siinä on sitä erilaista käytäntöä eri maissa, että välttämättä sitä ei sinne omalle tilille haluta sitä palkkaa ja se halutaan sitten käteisenä ja kohta kerron siitä sitten tarkemmin. Mutta tosiaan Suomessahan meillä palkanmaksu tapahtuu aina tilisiirroilla ja tällä hetkellähän tässä SEPA-alueella, eli puhutaan EU-alueesta, niin nämä tilisiirrot tapahtuu tosi nopeasti, eli se SEPA-pikasiirtona se raha on ihan muutamissa sekunneissa perillä siellä vastaanottajan tilillä. Eli tosiaan se olisi se ensisijainen tapa maksaa se palkka sille kausityöntekijälle. Ja tietenkin siinä on se riski, että se käteinen isoina summina, se on riski sille kausityöntekijälle itselleen myös, eli tosiaan sitten voi olla, että joutuu tekemään myös tulille käteisrahailmoitukset, jos sitä käteistä on niin kuin 10 000 € arvosta tai enemmän. Ja sitten tietenkin, jos työntekijällä olisi tili täällä OP:ssa ja hän tulisi työsuhteen päätyttyä sitten nostamaan niitä tilivaroja, niin ne täytyisi hänen sitten etukäteen tilata vielä sitten käteiseksi konttoriin, jos se ylittää sen yli 5 000 €. No sitten taas niin kuin teille päin, marjanviljelijöille päin, miten tämä näyttäytyy, niin tosiaan onhan se käteisen rahan nostaminen toki teillekin sitten iso kuluerä ja tietenkin suurten käteissummien kuljettaminen ja säilytys on aina se turvallisuusriski. Ja yritysasiakkaathan ei voi tehdä käteisen nostoa konttorin kassapalvelussa, vaan yritykset aina tilaa satunnaisessa ja erityisessä tilanteessa tarvitsemansa käteisen ihan tuolta ulkoistetun rahahuollon kautta. Eli sitten ne tulee suoraan sieltä laskentakeskuksesta ne rahat. Ja tosiaan meiltä ei voi tilata osuuspankeista niin kuin millään niin kuin vaikka verkkoviestillä sitä käteistä rahaa, vaan täytyy olla sitten aina se otettuna käyttöön tuo vaihtorahan verkkotilausportaali, jotta pystyy tilaamaan sitä käteistä rahaa. Ja ehkä tässä kohtaa korostan sitä, että nyt minä tosiaan olen Pohjois-Savon osuuspankissa, mutta kaikki nämä, mitä minä tässä kerron, niin koskettaa kyllä ihan kaikkia osuuspankkeja. Ja toki sitten myös muitakin pankkiryhmiä Suomessa, niin tavallaan, mutta erityisesti voin sanoa, että varsinkin muidenkin osuuspankkien puolesta voin tässä puhua. Ja mutta jos teiltä puuttuu vielä tunnukset käteisen rahan tilaamista varten, niin te voitte laittaa meille sähköpostia tuossa näkyvään osoitteeseen, niin voidaan teille tunnukset sitten toimittaa kyllä. Ja sitten tietysti ehkä se turvallisin vaihtoehto siihen käteisen rahan niin kuin kuljettamiseen ja vaihtorahojen toimituksiin niin on tuo suorakuljetuspalvelu, eli silloin ne rahat tulisi suoraan laskentakeskuksesta teille sinne tilalle ja sieltä pystyy sitten laittamaan myös sitten käteistilitykset menemään suoraan laskentakeskukseen ilman, että pankki on siinä sitten välissä. Ja tästä voi tosiaan sopia sitten arvokuljetusyhtiön kanssa ihan suoraan. Ja tässä minun esityksen lopussa on sitten myös noiden arvokuljetusyhtiöiden yhteystiedot, niin tämä esityksen lopussa.
No sitten oikeastaan tässä on vähän sitten muutoksia jo viime kesään nähden, eli tosiaan pankkeja koskeva sääntelyhän koko ajan kiristyy ja meidän erityisesti käteinen on sellainen asia, mistä meidän täytyy aika paljon niin kuin tehdä selvityksiä ennen kuin me voidaan sitä käteistä luovuttaa eteenpäin. Ja nyt sitten taas on tässä parin kuukauden sisällä tullut joitakin muutoksia, niin huomioithan sitten kun sen käteistilauksen meille teet tai sen vaihtorahatilauksen, niin pankissa meidän täytyy ihan jokaisen käteistilauksen käyttötarkoitus selvittää ja tehdä niistä rahoista sellainen varojen alkuperä- ja käyttötarkoitusselvitys. Ja nyt sitten, kun te teette sen vaihtorahatilauksen, niin sieltä pitäisi teiltä tulla verkkoviestinä sitten meille näiden palkansaajien palkkalaskelmat. Ja ne pitäisi tulla meille sillä tavalla ennakkoon, jotta se asiointi on sujuvaa siinä vaiheessa, kun tuutte hakemaan sitten niitä vaihtorahoja. Ja tosiaan siinä käyttötarkoitusselvityksessä niin täytyy olla siitä maksunsaajasta eli työntekijästä niin nimi, syntymäaika ja minimissään se palkkalaskelma. Ja ensimmäisellä kerralla, kun vaihtorahaa tilaatte, niin siihen pitäisi liittää myös työsopimus siihen selvitykseen. Mutta sitten jos maksatte palkkaa samalle työntekijälle useamman kerran sen kauden aikana, eli kesän aikana, niin sitä työsopimusta ei tarvitse olla sit selvityksen liitteenä jatkossa. Ja jos teidän on helpompi toimittaa esimerkiksi näistä palkansaajista nämä palkkalaskelmat sillä tavalla, että toimitatte ne kaikki kerralla, niin sekin kyllä onnistuu. Mutta sillä tavalla, että jos te noudatte vaihtorahoja nyt vaikka ensi viikolla olisitte niitä noutamassa, niin se pitäisi olla meillä se palkkalaskelma mieluusti ennen sitä hetkeä, kun te olette noutamassa niitä rahoja meiltä. Et joskus on ollut niitä tilanteita, että sit joudutaan vielä, että ei välttämättä ole palkkalaskelma siinä kohdassa valmistunut, niin siinä on sitten sellainen viikon mittainen toimitusaika vielä, että voi sitten jälkikäteenkin sen meille toimittaa. Mutta äärettömän tärkeä asia, että jos meiltä jää saamatta ne palkkalaskelmat, niin siinä pahimmillaan voi käydä niin, että jos me ei saada niitä pyydettyjä tietoja, niin joudutaan sitä tilin käyttöä sitten rajoittamaan. Niin tavallaan sekin on sitten hankala, että tosi tärkeä asia, että meille ne palkkalaskelmat ja myös ne työsopimukset saataisiin meille. Ja tosiaan tuossa on vielä mainittu, että mistä kautta niitä voidaan niitä vaihtorahoja tilata, eli se on tuo rahahuolto.fi-verkkopalveluportaali, ja sinne tosiaan tulee jokaiselle yrittäjälle henkilökohtaiset käyttäjätunnukset. Tuossa on nuo meidän vaihtorahojen toimituspäivät, eli Leppävirralla se on perjantai se vaihtorahojen toimituspäivä. Tilaus pitää olla niin kuin sillä vaihtorahaportaalissa keskiviikkona kello 12 mennessä. Suonenjoella vaihtorahoja toimitetaan tiistaina ja tilaus pitää olla tehtynä torstaihin kello 12 mennessä. No sitten vielä tuo, että yritysasiakkaat ei voi tehdä käteistalletuksia pankin konttoreissa, että satunnaiset käteistilitykset on paras aina tallettaa sitten tuolla talletusottoautomaatilla. Ja siihen tietysti tarvitsee sen yrityksen pankkikortin. Tässä on vielä meidän yhteystiedot, mistä meidät tavoittaa. Ja tavallaan nyt se, että on tarkoitus, kaikille meillä lähtee kyllä niin kuin meidän asiakkaille, ketkä meidän tiedoissa on marjanviljelijöitä, niin lähtee tässä nyt piakkoin sellainen infokirja, jossa on nämä hyvin samat asiat, mitä minä tässä kävin läpi, että pyritään meidän asiakkaita tiedottamaan. Ja tosiaan, niin kuin, että jos teillä niitä työsopimuksiakin alkaa tässä jo olemaan ja muuta, niin ne voi meille verkkoviestinä toimittaa verkkoviestin liitteenä niin ihan milloin vaan. Että voitte tavallaan niin kuin ennakoida jostain ensi kesää sitten niin kuin aiemmin. Ja sitten kun tosiaan, että se täytyy niin kuin ennakkoon meillä aina olla ne tiedot niistä palkansaajista ennen kuin tuutte hakemaan niitä rahoja, niin sitten sujuvasti saatte ne vaihtorahat meiltä niin kuin matkaan mukaan siitä, kun olette niitä hakemassa. Mutta herättäisikö tämä kysymyksiä? No niin, Kati-Maria, sinulla on puheenvuoropyyntö. Joo, kiitos. Sitä haluaisin kysyä, että onko siihen tulossa mitään palvelua meille, että pystyykö ne rahat noutamaan sitten ajanvarauksella, koska ei se hirveän sujuvaa ole sitten siellä konttorissa jonottaa niitä valmiiksi laskettuja rahoja. Joo, no
ajanvarauksella se ei meillä valitettavasti onnistu, mutta sieltä pystyy niin kuin infopisteestä tai sitten kassoilta ne hakemat. Ei ole sellaista meillä suunnitteilla, että siihen pystyttäisiin niin kuin ajanvarausta meille niin kuin nimeämään. Että meillähän pystyy niin kuin osalle konttoreista ottamaan semmoisen vaihtorahalokeron käyttöön, josta pystyy niin kuin hakemaan suoraan ne rahat ihan omalla niin kuin tunnusluvulla. Mutta sitten näillä pienemmillä konttoreilla, niin kuin Suonejoki, Leppävirta, niin siellä ei semmoista mahdollisuutta ole. Että siis sinällään niin kuin suosittelen sitä, että kun niitä menette hakemaan, niin kannattaa mennä aika siellä niin kuin aika tuolla niin kuin iltapäivän puolella. Eli aamustahan ei kannata mennä niitä hakemaan tai aamupäivällä. Tuleeko vielä kysymyksiä Heidille? Täällä oli keskustelussa kysymys, että minkä hintainen on työntekijän ulkomaiselle tilille tehty pika-SEPA-siirto? No siis, jos se lähtee niin kuin sieltä yrityksen tililtä, niin yritykselle se maksaa ihan saman verran kuin maksaa suomalainen tilisiirto. Eli siinä ei ole niin kuin eroa. Ja sitten taas se vastaanottaja, se työntekijä, niin hänellehän se niin kuin riippuu siitä omasta pankista, mikä veloitus siellä on siitä sovittu. Mutta niin kuin meidän päästä, kun se lähtee, niin se ei ole yrittäjälle yhtään sen kalliimpi kuin jos maksaisi Suomen sisällä siirron. Mutta oikeastaan minä voisin yhden kysymyksen kysyä teille päin vielä, että onko teillä nyt niin kuin tuntumaa vielä siihen, että kun se on tosiaan ollut aina perinteisesti, että se käteispalkka on niin kuin ollut se halutuin ja se oikeastaan se ainut vaihtoehto, niin onko teillä kellään nyt sellaista signaalia, että pystyisikö sitä myös niin kuin tilisiirtona sitten esimerkiksi ensi kesän osalta jo sitten makselemaan näitä palkkoja? Kati-Marjalla vielä kysymys. Joo, ja voin oikeastaan tähän ensiksi kertoa, että kyllä siinä aikamoista kulttuurimuutosta pitäisi saada nyt jotenkin tehtyä ja työntekijöille joku porkkana nyt siihen, että miksi heidän kannattaa ne rahat ottaa sinne tilille. Ja mä itse yritin sitä viime vuonna sillä tavalla, että jos työntekijälle kelpaisi tavallaan esimerkiksi nyt vaikka yli 1 000 euron summa laittaa sinne tilille, niin sitten minä maksan kaikki kulut, mitä siitä tulee. Koska kyllähän he pyytää laittamaan sitä rahaa sinne tilille silloin, kun he itse tarvii ja on valmiita sitä maksamaan. Mutta sitten kun minä toivoisin, niin sitten ei. Ja he perustelee sitä sillä, että kun siitä tulee sit sitä valuuttakurssin takia sitä tappioa heille. Niin oikeastaan olisin halunnut kysyä sinulta sitä, että onko sulla nyt joku haju siitä, että esimerkiksi jos ukrainalaiselle tilille laittaa sitä rahaa, niin minkä verran he häviää siinä valuuttakurssin muutoksessa? Että minkälaisilla asioilla me ehkä voitaisiin sitä sitten kompensoida heille, mutta kun ei yhtään itse osaa arvioida, että puhutaanko siinä niin kuin euroista vai kympeistä vai satasista. No hirveän vaikea tietysti sanoa niin kuin summasta, mutta eihän jos summa on 1 000 euroa, niin ei voi olla kysymys niin kuin satasista. Et silloin se on niin kuin lähempänä ehkä kymppejä tai sitten joitakin euroja. Kyllä tässä niin kuin ainakin mua pelottaa se, että vaikka se olisi mulle hirveän paljon helpompaa itsellenikin siirtää se raha sinne tilille, että jos mä alan hirveän tiukasti vaatia sitä, että minä maksan ainoastaan tilille, niin sitten nämä vähätkin työntekijät, ketkä tällä hetkellä on saatavana, niin sanoo, että no okei, me mennään sitten tuonne naapuriin, että kerran on niin vaikeita. Niin, sitä pitäisi varmaan jotenkin sitten pystyä niin kuin yhtenäisenä linjana tavallaan edellyttämään, koska kyllähän tämä käteisen käsittely on tosi niin kuin työlästä teille ja tosiaan tämä, niin kuin tämä, että kun sit pankit joutuu tämmöisen selvitykset kaikki pyytämään, niin onhan se niin kuin, että ei se niin kuin kovin helppoa ja tämä on niin kuin äärettömän poikkeuksellista, että palkkoja maksetaan käteisellä niin kuin Suomessa, vaikka ne on ulkomaisia ne työntekijät, että eihän niin kuin millään muulla toimialalla Suomessa ei tätä ole. Joo. Minä en näy, jos jollain on käsi ylhäällä, mutta on varmasti aikanikin jo käyttänyt. Mutta jos teillä heräsi jotakin kysyttävää vielä, niin minut kyllä tavoittaa myös ihan niin kuin sähköpostillakin, että se on ihan etunimi.sukunimi@op.fi, niin voitte laittaa vielä viestiäkin sitten kyllä tulemaan.
Joo, kiitoksia. Kiitos. Hei hei. Hei. Ja saisinko mä tästä vielä sitten muutaman dian jaettua. Pannaanpas tuo. Lopetetaanpas nyt jako. No niin, näkyykö teille? Näkyy. Mutta ei ole esitysmoodissa. On se esitysmoodissa. Kiva. No niin. Joo, hei, tässä lopuksi vielä, meidän aikakin on jo ylittynyt, mutta ihan muutama asia ajattelin vielä tähän lopuksi niin ottaa. Eli meillähän oli tämmöinen kysely marjatiloille tilojen sivuvirroista, ja tämä on tämä VTT:n yhteistyö, ja jolla pyritään edistämään marjojen sivuvirtojen hyödyntämistä. Ja siihen tuli määräaikaan mennessä 10 vastausta, joista 8 oli marjatilaa, ja sitten 2 tilalla on, jotka ovat marjatiloja, heillä oli myös jatkojalostusta, eli omia tuotteita. Ja avomaa tiloja 8, tunnelituotantoa oli 4 tilalla, 1 kasvihuone ja 1 ei ollut omaa tuotantoa. Ja tämä näkyy nyt tosi pienenä, eikä käydä tätä nyt läpi, mutta kuitenkin niin tämmöistä kiinnostusta marjojen sivuvirtojen hyödyntämiseen on tiloilla. Ja sitten kysyttiin myös sitä, että onko mahdollista sitten esimerkiksi pakastaa sitten niitä sivuvirtoja, niin siellä olevat vastaukset. Mutta mä en nyt tiedä sitten, mikä se seuraava steppi sitten tässä hommassa olisi, että nyt pitää olla siihen VTT:hen yhteydessä ja sitten lähteä tätä asiaa niin kuin edistää, että tälleen. No sitten seuraava asia, niin mitä ajattelin lyhyesti puhua, niin on tämä vesihiilihanke, joka on tämmöinen biohiilihanke, joka kestää siis 26 vuoden syyskuun loppuun, jossa on siis Itä-Suomen yliopisto Savonia ja me mukana, ja nyt näitä mansikan kasvualustastakin on tehty näitä biohiiltä, ja tuossa näkyy tuommoinen kuvasarja, jossa sitten on ylärivissä mansikan kasvualustaa ja näin, ja sitten tuossa alakuvassa sitten tällä SEM-mikroskoopilla otettua kuvaa siitä biohiilestä, mitä siitä on syntynyt sitä kasvualustasta. Ja nyt meillä tulevana kesänä on nyt tarkoitus sitten testata tätä biohiiltä niin sitten kasvutunnelissa mansikan kasvualustana, niin tämmöinen on tämä meidän, mutta että kaiken kaikkiaan tämän hankkeen niin kuin se pääsisältö on se vesien suodatukseen käytettävä biohiili, ja sitten Savonialle on sitten tulossa se konttiratkaisu, kun heillä on sitten se investointitukipäätös nyt sitten. No sitten ihan tähän lopuksi vielä niin muutama sana tulevista tapahtumista, niin nyt parasta aikaa on meneillään tämmöinen MTK:n tupailta kiertue Pohjois-Savossa, ja siinä on sitten näitä tupailtoja tulossa, että 13.3. eli ylihuomenna Suonenjoella, sitten 18.3. Pielavedellä ja 23. Leppävirralla, niin ne löytyy sieltä MTK:n sivulta niiden ohjelmat ja sitten tarkemmin ne paikat ja ilmoittautumisohjeet, että osallistukaa niihin. Siellä on myös tätä tuottajaorganisaatioasiaa esillä. Sitten meidän omia tapahtumia on tulossa, niin 15.4. niin huhtivebinaarisen ohjelma on vielä tässä auki, mutta lähiaikoina tehdään, ja sitten 15.5. on tosiaan se kasvustarttitapahtuma sitten Marja-Suomen taimituotannon tiloissa, niin
sitten niin kuin 2 kuukauden kuluttua sitten tästä. Mutta joo, minulla ei nyt sitten tästä enempää. Ja me tosiaan laitetaan nämä esitykset sitten sinne Marja-tietosivuille sitten siihen tämänpäiväisen ohjelmaan niin linkkeinä. Ja mä lopetan nyt tuon tallentamisen ja